Ja tällaisessa paikassa siis ollaan tällä hetkellä. Tuossa on alue, mihinkä ei niin vaan ole kulkua. Ainakaan jokapäiväisesti. Siellä ollaan portilla passissa. Tämmönen paikka Riihimäellä siis. Joo, se tuli niinku sunnuntain kunniaksi sitten käytyä tuolla Riihimäen viestirykmentissä katsomassa, millaista siellä on. Ja nyt ollaan ABC Riihimäki parkkipaikalla parkissa sopivasti tälleen. Täällä on joku saappien kokoontumisajot näköjään. Täällä on koko rivi saappeja. Taivaan tähden. Täällä on saapistien kokous selkeästi. Oho. Riihimäen saapistit ry varmaan sitten. Ja siellä on tämä kaunis rivi. Siellä on varmaan kaikki Riihimäen saapistit kokoontunut yhtä aikaa juomaan sunnuntaisumppia tuohon ABC-asemalle, kun noin monta on yhteen riviin saanut sovitettua noita, tai oikeastaan niitä on kahdessakin rivissä. Vireätä yhdistystoimintaa selkeästi on tuolla sitten. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä tapahtuu jonkinnäköisiä renkaiden ilmanpaineiden mittauksia. On pikkasen vissiin päässyt vajumaan, niin täytyy katsoa samalla, kun tuossa nyt semmoinen sopiva letku sitten sattuu käden ulottuville ilmeisesti, niin on hyvä tarkistella sitten paineet kohilleen, ei sitten ole alipainetta. Ja näin poispäin. Juu, mutta me jatketaan.